tässä Mäntylän Tuukka Novokutsnessista. Kausi rupeaa pikkuhiljaa olemaan alueellaan, trading campit ohitte. Kaupunki rupeaa olemaan tuttu, eli Ruokala ja halli. Tosin ne kyllä vähän ihmetteli alkuun, että onko ne tänne hommannut jotain koripalloilijoita, kun Anttila ja Hovinen asteli sisään, mutta kyllä sitten rauhoittu, kun ne muut näki. Täällä kaikki kunnossa, kausi alussa. Mä haluan omasta puolesta toivottaa kaikki Viasat Hockey Finlandin katsojille tervetuloa alkavaan kauteen. Palataan!